Nousee pinnalle pärskähtää. Joo. Hyvää päivää. Jep. Tässä tuli nytten päivän kunniaksi hommattua tämmönen sydämi. Se on luontoarpa. Siinä on tommonen punkero kuvassa. Siitä saattaa saada rahaa, siitä saattaa olla saamatta rahoja. Ja nyt on tarkoitus ottaa selvää, tai niin kuin muuan norjalainen roolipelikirjailija asian ilmaisi, let's find out. Elikkä katsotaan nyt, osasinko taltuttaa raaputusarvan. Elikkä perkele, kun tää on yhdellä kädellä ihan vittumasta. Oho, perkele, vittu. Rahho tullo sano. Saatana. Ei voi olla videoimatta, saatana, tätäkään helvetin farssia. Elämä on yhtä perkelee farssia ja karkelua, vittu. Meniskö nyt, saatana? Helvetti. Lepokivellään iäkäs norppa katsoo ystävää ymmärtäen. Suuri Saimaa. Anteeksi, olen vetänyt vähän herskaa, niin vittu, eihän tästä tullut lasta eikä paskaa. Toinen yritys.